No kun mä katson peiliin, niin mä ajattelen, no, lähestulkoon samalla tavalla kuin aikaisemminkin, mutta se ei ole vaan niin kuin, tai että mä en näe sellaista häiritsevää kohtaa mussa itsessäni niin kuin ulkonäöllisesti. Toipumisprosessi on ollut kyllä niin kuin helppo. Mä en voi muuta sanoa kuin, että se on ollut tosi helppo, koska mulla ei ole ollut niin kuin mitään ongelmia. Mun haavat on parantunut niin kuin superhyvin. Just kun ei ollut niitä kipuja tai mitään. Ja sitten tää on ollut suht nopea, että jos miettii sitä, että siitä on kuukausi vasta aikaa, ja tää näyttää jo näin hyvältä. Mä pystyn niinku periaatteessa meikkaan, mä pystyn elää silleen niinku suht normaalia elämää ja tälleen näin. Niin jotenkin tosi nopea ja helppo. Kipuja ei oikeastaan ollut ihan hirveästi, mikä mua silleen niinku hämmästytti aika paljon, koska mä olin just odottanut sitä, että sit tulee paljon kipeämpi. Et sellain... No sellainen turvonneisuuden tunne oli ehkä pahin, että niin kuin tuntui, että kasvot on sellaiset niin kuin turvonneet ja että nenä on turvannut, mutta niin kuin sellaista varsinaista kipua niin mä en tuntenut missään vaiheessa. Justiinsa tuossa söin ruuan, sitä ennen tulin heräämystä varmaan joku, mitä mä sanoisin, tunti sitten. Ja tää on ihan super kumma, koska mulla ei oikeastaan niin kuin mulla on ihan tällainen pieni särky tässä näin nenän sivulla, mutta ei mitään sen ihmeellisempää. Ja... Kyllä mua jännitti sen niin kuin lastanpoiston jälkeen se niin kuin omien kasvojen näkeminen peilistä. Kun mä luulin, että mulla ei ole oikeastaan tullut hirveästi mustelmia, niin mä ekaksi huomasin, että mulla oli tässä niin kuin sellaiset pienet mustelmat. Ja sitten se, että se oli vähän niin kuin turpeen näköinen ja mä katsoin oikeastaan heti, että se näyttää hyvältä. Mutta se niinku näytti turpeelta. Mä en jotenkaan osannut ehkä riemuita siitä silloin silleen, koska se oli vielä. Mä niinku tiedostin sen, että se tulee muuttuu vielä niinku tosi paljon siitä. Suurimmat muutokset, mitä mä huomaan mun nenässä, on ehdottomasti sivuprofiili. Ja sitten on se, että se on niinku kaposempi tästä näin. Eli just sitä, mitä mä niinku hain. Ja sitten kun rupeaa oikein tarkasti katsoa, niin sit mä huomaan, että se on niinku kaposempi kans täältä. Mikä tekee siitä niinku tasapainoisemman näköisen. Ja itse asiassa vielä, nyt näitä tulee mieleen vaan koko aika, mutta tää on tää kärki, niin se on pikkasen noussut kanssa, milloin se näyttää sellaiselta sirommalta. Tulos ei ole vielä ihan lopullinen, että siinä menee se puolisen vuotta ennenpää, kun näkee. Nenäleikkauksessa saattaa mennä itse asiassa vuosikin, että sen näkee sen lopputuloksen, mutta mun mielestä tämä jopa voisi olla lopullinen tälleen, että mun mielestä tämä näyttää ihan superhyvältä jo nytten. Kommentit, mitä mä oon saanut ylipäätään niin kun tosta leikkauksesta ja lopputuloksesta, niin kaikki on ollut positiivisia. Mä en oo lukenut mitään juorupalstoja tai sovelluksia tai muuta tällaista näin, niin mä en tiedä yhtään, mikä meno siellä on, enkä halukkaan tietää. Mutta niin kaikki, mitä mulle on tullut suoraan, niin ne on ollut tosi positiivisia. Ja sit mä näin siis mun sisaruksia tossa noin viikko sitten. Ja molemmat oli silleen, että wow, että toi on niin kuin tosi luonnollinen ja että sopii sulle tosi hyvin ja että niin kuin, et voisi luulla, että toi on ollut aina sulla, että ei olisi niin kuin välttämättä edes tajunnut, että on käynyt leikkauksessa.